Ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tänään on lähdetty taas ulkoileen. Tänään ollaan saavuttu Kintulammin luonnonsuojelualueelle. Mun Jussi on tullut taas tänään mukaan tänne kuvailureissulle. Käydään kattoo vähän, että minkälainen tää luontopolku tai luonnonsuojelualue on. En ole ikinä ennen käynyt täällä ja ei taida olla Jussikaan käynyt ja innolla odotetaan, että miltä tää paikka näyttää. Mennään katsomaan. Joo, toi polku alkoi tollasella pienellä, mikä toi on, soratiellä ja sitten päästiin tänne metsän siimekseen. Ja nyt alkoi sata. Mutta mitä luultavammin tää menee pian ohi. Ja eikä tää meidän etenemistä haittaa, mutta täytyy pitää vähän kameroita suojassa. Mennään kohti mitä lampea? Kintulampea. Kintulammi on ollut meille taas hyttysten riivaama taival. Unohdettiin taas tietenkin offi ottaa mukaan ja sitä olisi kaivattu tänään taas rakkaudella. Ollaan just saavuttu tänne Kintulammin, mikä tää, onks tää nyt Kintulammi järvelle. Ja täällä on kyllä tosi nätti keli ja ihan tyyni toi järvi. Mikä toi? Mutta hyttyset edelleen kiusaa. Tai ei anneta se häiritä, vaikka koko aika sattuu joka paikka. Me hetki pyöritään tässä Kintulammen ympärillä ja sitten me jatketaan eteenpäin. Joo, käytiin tuossa Kintulammin laavulla, mikä on siinä rannassa, niin se oli tosi hieno paikka. Ei viittinyt siinä kyllä paljon vaan sitten kuvailla, kun joku emännät oli muuttanut asuun siihen laavuun, niin annettiin niiden viettää kesäpäivää rauhassa. Jatkettiin sitten matkaa eteenpäin. Nyt ollaan keskellä täällä jossain mettää ja etsitään seuraavaa kohdetta. Täällä on aika nätin näköistä mettää täällä Kintulammen luonnonsuojelualueella.
Mutta tosi vaikea niin kuin saada näitä niin kuin kameralle niin hienona tallennettua, kun ne on niin kuin silmää. Ja kun ei viitti, niin just ennen kuin tultiin, niin sato vähän, niin ei viitti mennä tonne ihan mettään, ettei kaikki paikat ole ihan märkänä. Ja en mä tiedä, saaks täällä edes kauheasti hyppiä polulta pois, ei vissiin. Vähän vaikea saada tallennettua tätä niin hienona kuin tää on, mutta täällä on kyllä tosi hienoja paikkoja. Mutta mennään eteenpäin. Me juostaan karkuun täällä hyttysiä taas ihan. Tää on niinku seitseminen. Tää on niinku totaalinen hyttysten teurastus. Mennään eteenpäin. Oli kyllä sellainen mettäjuoksu. Me oikein juostiin tuolta karkuun. En tiedä mihin hyttysten kotiin me taas eksyttiin ja niinku tosissaan juostiin sieltä pois. Tässä nyt kun tuli tällainen voimalinja aukko, niin tässä on vähän rauhallisempaa ja mukavaa vähän levähtää. Mutta kyllä saatiin otta kiiltä. Mennään eteenpäin. Joo, saavuttiin aika lähelle meidän lähtöpistettä, tällaiselle kirkkokivelle. Täällä on tehty pieni alttari tohon eteen, ei alttari vaan katsomo, ja sitten tässä on tällainen aivan jäätävä kivi ja tän nimi on kirkkokivi. Mennään kattoon, tuossa oli aika hieno nuotiopaikka, niin mennään kattoon se vielä tuosta vierestä. Aika makea tää nuotiopaikka. Kyllä täällä kelpaa makkarat paistella. Harmi kun ei tällä kertaa ne on mukana. Joo, me mennään ne hyttysiä karkkuun. No niin, se olisi sitten toi Kintulammin luonnonsuojelualue tutkittu. Mielestäni siellä kyllä tosi nättiä luontoa. Tää meni taas vaan niin juoksemiseksi noiden hyttysten takia, mutta silti mä pidin tätä ihan hyvänä reissuna. Mä laitan tähän vielä perään tuollaisia kuvia, mitä mä otin tuolta matkalta. Ja ei mitään, katsotaan seuraavalla videolla. Se on moro!